Moi, mä oon nyt yhdellä suositulla koskikalastuspaikalla ja järjestän pienen leikkimielisen kesäkisan. Mulla on tässä Kuusamon suurhauki lusikka, sinne on taakse laserkaiverrettu kalastuskanavan logo ja mä tuun laittamaan tän uistimen piiloon tänne koskikalastuspaikkaan ja laitan vihjeitä siitä kalastuskanavan Instagramiin sekä tekstimuodossa että kuvina. Ja saattaisin olla joku videoklippi. Tosiaan nyt jos satut olemaan täällä jossain kalassa, niin kannattaa käydä poimimassa toi uistin tuolta kiven kolosta ja ottaa kuva siitä, lähetä se kalastuskanavan Instaan tai sitten lataa se omaa Instaan ja tägää kalastuskanava siihen, niin lähtee ruhtinaaliset palkinnot. Tää saattaa tuntua vähän epäreilulta niitä kohtaa, ketkä asuu pitkältä tästä kalastuspaikasta, mikä mä jemmasin ton uistimen, mutta mä lupaan, että mä järjestän eri puolille Suomea lisää näitä kisoja, jos tästä ideasta tykätään. Eli klikkaa tykkää-nappia tuossa videon alakulmassa, jos tikkasit tästä jutusta. Ei muuta kuin hyvää kalastuskesää kaikille. Se on moi!